Joo, on päällä. Niin, tosiaan, tervetuloa blogin pariin. Mä oon aloittanut roadtripin ja siis pitää kyllä parkkeerata tää kameraa. Mä lähdin tosiaan, mä oon ajanut Ruttista ensimmäistä kertaa nyt maanantaina. Nyt on taas maanantai. Viikko sitten. Me ollaan oltu yhdessä viikko. Ajoin ensimmäistä kertaa häntä. Ja tosiaan matka alkoi torstaina, kun mä palautin avaimet tuonne Ypään hevosoppilaitokselle. Ja se loppui se suhde sen paikan kanssa siihen. Teitä varmaan kiinnostaa yhtä paljon missä mä oon kuin muakin. Mä oon päätynyt Keski-Suomeen. Mä kävin Turun kautta. Mä oon viipynyt jossain Jämsän lähellä olevassa paikassa. Nyt mä oon... Lähin paikka tässä varmaan Jämsän koski. Johonkin suuntaan. Ai niin siellä oli se koski! Siellä oikeesti oli koski. Mä en oo vielä yhtään ainuttakaan yötä nukkunut varsinaisesti tossa Röttelässä. Mä oon ollut viikonlopun yli semmoisella leirillä. Siellä oli upeeta, kiitos kaikille. Todella upeeta. Tuli mietittyä elämän suuria kysymyksiä ja oikeesti tuli. Järven rantamaisema. Onks teillä? Miksi täällä on oikeesti niin kaunista? Vois jäädä tähän vaan. Tää on tosi hyvät ilmat. Lämmintää ja kirkastaa ja ihanaa. Katsotaan, kyllä yöstä tulee sitten vielä tähtikirkas ja jäätävää ja kaikkea. Mut niinku, nyt elämä näyttää aika hyvältä. Mulla oli tämmönen kuplakojakki, mutta en mä voi tehdä kuplia, jos mulla on toisessa kädessä kamera, kun en keksinyt mihin mä sen laitan. Näin, kato. Jih. Pitäisikö mun nyt? Paljon mulla on lukijoita? 32. Viimeksi kun tarkistin. Jos mä tekisin jokaiselle teille kuplan. Nyt on kyllä ihan ravistunut, kun eräs kaveri oli niin höykytystä, kun hänellä ajo. Siinä oli parille ekalle. Ne räjähtää naamalle. Mä en kohta lisää tän nettiin. Mä ajattelin yhdellä autolla saada kaikki hienosti selitettyä. Auto tosiaan, joo se on tuo, näkyyköhän? Siellä se on! Tähän me ollaan nyt jääty. Äätipujärveä, kamera ja katsojat. Tähän mä oon unohtanut sanoa. Siis, joo, nyt mä tiedän. Mehän tosiaan ollaan oltu liikkeellä se viikko ja tähän mennessä ollaan jämähdetty. Niin, että mulla on huolestumistasot noussut niin vasta 3 kertaa. Ensimmäisen kerran kävi niin, että joku idiootti ei osannut lukea yhden toisen idiootin mittaria, joten meillä loppui kiisseli kesken. Kiisseli. Ja sitten oltiin jossain Riihimäen tai Lopen suunnalla ohituskaistalla. Joku ystävällinen ihminen meidät pelasti. Kiitos. Vaikka et ikinä näkiskään, niin silti. Kyllä se on hienoa, että meidät joku enää saa pelastaa. Sitten toinen kerta oli tässä... Ei niin kauhean kaukana Jämsästä varmaan. Eiku se oli se Jämsän käännös just, mistä mentiin ohi. Siis mä olin ajanut sille päivällä aika monta 100 kilometriä ja sit mun tämmönen kyytiläinen ajoi jonkun matkaa ja kokeiltiin semmoista manööveriä kuin uukkari vaihteella 4. Mä selitän kohta siitäkin. Ei oltu ojassa, mutta ei oltu enää tielläkään. Ja sitten varsinaisen hauska ollut, paitsi nyt jälkeenpäin. Ja maailman epätodellisimpia näkyjä on se, kun sä oot juuttunut jollain volkkaripakulla tohon ja mietit, että pitäisikö nyt niinku itkeä vai nauraa vai leiriytyä. Niin sit mutkan takaa tuli 70-luvun Lada, joka oli niin täynnä miehiä, että sinne ei enää oikeesti mahtunut enempää. Pysähtyivät siihen bussipysäkille ja sit sieltä kiipesi kasaan humalaisia, iloisia nuoria miehiä, jotka työs mun pakun ylös sieltä takas tielle. Kiitos oikeesti. Tuli lähdettyä lentopussut perään ja tien päälle taas. Tosiaan meillä ei ihan kytkin pelaa.
Mutta auto liikkuu. Auto liikkuu. Joo. Toi oli vaan sen takia, että ette liian kateellisia, koska mä huomasin, että mun suunnitelmat on herättänyt ihmisissä semmosia niinku omia haaveita ja myötätuntoa ja kateutta ja hilpeyttä ja vähemmän epäuskoa. Sitäkin. Kyllä, me pärjätään. Mä nyt ajattelin päivää iloisesti viettää niin, että mä liotan varpaita tossa. Tää on ihan ihmeessä. Mulla oli semmonen haave, että mä haluan elää niin, että mä en katso kelloa, tai mä en katso kalenteria, tai mä en niinku stressaa, mulla ei pidä olla sellaista paikkaa, missä mun kuuluu olla, tai jotain semmoista. Ja tässä mä oon. Mä voisin melkein suositella, että unelmia kannattaa seurata. Vink vink. Ei mulla oikeesti nyt kumminkaan valittamista ole. Niin ihania ihmisiä tuli tavattua viikonloppuna. Kyllä vielä nähdään kaikkien kanssa. Siellä en ehtinyt kaikkien kanssa edes jutella niin paljon kuin olisi varmaan pitänyt. Ja nukkunut en ainakaan ihan niinku liikaa. Oh. Kattokaa tätä vettä. Kuin se on ton väristä. Näkyykö se sinne? Se on tämmöstä näin. Mä tarviin mato-ongen. Joo, voiko semmosen rakentaa itse? Voiko? Voiko? Pitäisikö kokeilla? Mistä niitä matoja saa? Mun mato-onkiminen on siitä hankala operaatio, et siinä pitää tappaa se mato, sit siinä pitää tappaa se kala. Mä tiedän, kuin se on niin ylivoimasta. Niillekin, millä mä en oo vielä hehkuttanut, niin kyllä mä oon repinyt kuolleen hevosen jalkoja ja kaikkea. Niinku irti poikki pinoa. Anteeksi perheen pienimmät, jos siellä on semmosia. Joo, kai mä pistän tän videon purkkiin ja internettiin. Ja terveisiä kaikille. Mä kirjoittelen terveisiä ja postailen. Joskus ehkä joutuu odottelemaan, joskus ei. Että seurailkaa ja kattelkaa ja kyllä tää tästä. Me yritetään varmaan etsiä autokorjaamoa jostain.